Hyvää päivää. Miksi televisiossa ja YouTubeissa on paljon dokumentteja natseista? Olen huomannut jo usean vuoden ajan, että sekä televisiossa että YouTubeissa on paljon enemmän natsidokumentteja kuin vastaavia ohjelmia muista diktatuureista ja diktaattoreista. Selasin juuri äsken YouTubea. Noin 20 minuutin aikana vastaani tuli yksi video Leninistä, yksi video Stalinista, yksi video Maosta, mutta 31 ohjelmaa Hitleristä, Eva Braunista, Goebbelsistä, Magda Goebbelsistä, Himmleristä, Hössistä, Mengelestä, Frankista ja monista muista natseista. En jatkanut selailemista, koska alkoi vaikuttaa siltä, että natsivideoiden tulva on loppumaton. Miksi näin on? Miksi meille näytetään käsittämättömän paljon natsidokumentteja, jos kerran natsit edustavat äärimmäistä pahuutta. Tähän on varmaan useita eri syitä, mutta mielestäni tärkein motiivi on valmistella näiden natsiohjelmien avulla ihmisiä ja kansoja ottamaan vastaan Seuraava Hitler, eli lopun ajan viimeinen diktaattori, joka tulee olemaan raamatussa kerrottu peto, eli Antikristus. Vaikka natsivideoissa tuleekin esille natsien raaka väkivaltaisuus, diktatuuri, eli muiden puolueiden lakkauttaminen, sekä juutalaisten, slaavien, mustalaisten, homojen ja kehitysvammaisten tietoinen tappaminen. Niin ohjelmista välittyy myös natsismin retorinen, audiaalinen ja visuaalinen tunteisiin voimakkaasti vetoava lumovoima jonka massiivisen valtavat joukkokokoukset sykähdyttävät soihtukulukueet, tunnelmaa nostattavat Sieg Heil-huudot, uljat lippurivistöt, komeat univormut, mahtava musiikki sekä Hitlerin ja Goebbelsin vaikuttavat puheet saavat yhdessä aikaan. Viimeisellä, pian maailman politiikan näyttämölle ilmestyvällä diktaattorilla tulee olemaan samanlaista tenhovoimaa kuin Hitlerillä, mutta paljon enemmän, sanoisin, potenssiin tuhat. Ja taas ihmiset hurmautuvat ja lähtevät täysillä mukaan. Hitlerin tapauksessa on ihmetelty jälkeenpäin, miten ja miksi lähes koko Saksan kansa sekosi niin täydellisesti. Me opimme historiasta sen, että historiasta ei opita mitään, joten sama toistuu uudestaan. Mutta tällä kertaa niin. Että lähes koko planeetta sekoaa ja hurraa uudelle messialle, vaikka hän onkin saatanalta voimansa saava vale messias, kuten Hitlerilläkin oli demonisia voimia. Myös uskonsa hylänneet juutalaiset ja tähän maailman mukautuneet kristityt menevät täysillä mukaan. Lopun ajan viimeiseen suureen petokseen, uskoen tosissaan, että tässä on nyt maailmaan ilmestynyt Messias ja Kristus on tullut takaisin. Vain Jumalalle uskolliset juutalaiset ja Jeesusta seuraavat kristityt eivät kumarra Antikristusta, jonka takia Peto vainoaa heitä, vangitsee, ja teloittaa osan, mutta heidän osansa on lopulta hyvä. Eli he pääsevät taivaaseen, kun taas antikristuksen pedon merkin itsensä ottaneet ihmiset joutuvat helvettiin. Tämän takia kuuntele varoitustani. Älä kumarra tulevaa Hitleriä. Äläkä ota hänen pedon merkkiä. Itseesi. Älä mene joukkopsykoosiin mukaan, koska se hulluus vie sinut kadotukseen.